Hyvät naiset ja miehet, aivan aluksi haluan kiittää Paavo Lipposta ja Roosa Meriläistä. Lipposen kolumnissa edellisviikon Suomen Kuvalehdessä muistutetaan historiattomuuden vaarasta keskusteltaessa ruotsin kielen asemasta. Kun me iltapäivällä aloitamme väännön tästä linjapaperista, saa nähdä, kuinka vuosisataista historiaamme on luettu ja muistettu. Roosa taas kiteytti hyvin Vihreän kolumnissaan tulevien eduskuntavaalien vastapuoliasetelman. Persut versus vihreät antaa meille, niin kuin tässä Annin ja Oraksen erinomaisissa analyyseissa on todettu, erinomaisen tilaisuuden humanin ja arvoliberaalin vaihtoehdon esittelyyn. Näistä tulevista vaaleista Pirkanmaan ja Nokian osalta muutama sana. Pirkanmaan 18 ehdokkaasta on nimeämättä enää 4. Ja suurin osa ehdokkaista on Tampereelta, maakuntamme vahvasta vihreästä keskuksesta. Yksi keikkuu Brysselissä. Sastamalassa on aina iloinen Eveliina, oli tänään siellä torilla omenoita jakamassa, niin kuin Eevalle sopii. Ja ympäriskunnista Lempäälä, Pirkkala ja Ylöjärvi ovat myös edustettuina. Sen sijaan tämä nokialainen ehdokkuus on jäänyt roikkumaan, vaikka Nokia on suurin kaupunki Tampereen jälkeen. Ja kuten tuossa puheenjohtajamme avauksessa sanottiin, niin olemme kuntavaaleissa edistyneet. Meidän prosenttimme oli kuntavaaleissa 11,7 ja EU-vaaleissa 12,7. Oma haluni pyrkiä ehdokkaaksi kirkastui vasta kesäkuussa, kun vanhin poikani väänsi sen rautalangalla. Piirin yleiskokous päättänee Pirkanmaan lopuista ehdokkaista 20. marraskuuta tavalla tai toisella. Vaalikamppailu on hyvä liittää myös jäsenhankinta. Ja Nokia Vihreät onkin haastanut Pirkkalan jäsenhankintakisaan Pirkanmaan toiseksi suurimmasta kuntajärjestöstä tämän vuoden loppuun mennessä. Tällä hetkellä johdamme Pirkkalaa lukumäärässä, tosin asukkaita Nokialla on Pirkkalaa enemmän. Tämä ihan vain vinkiksi muille perusjärjestöille tämän jäsenhankinnan vilkastuttamiseksi. No, seuraava haasteemme onkin varmaan sitten Pirkkalan kannatusprosenttikisassa. Se on kova tavoite. Pirkkalaan on huikeat äänestysprosentit, mutta yritämme saavuttaa heidän tasonsa viimeistään ensi kuntavaaleissa. Silloin asetamme myös tavoitteeksi Nokialla nousta 3. suurimmaksi valtuustoryhmäksi ohi Vasemmistoliiton. Tällä hetkellä olemme 4. ja meidän perässämme on 5 pienempää valtuustoryhmää. Kun kerran valmiuteni ehdokkaaksi tukiryhmään, niin ilmoittautui samana päivänä yli 10 nokialaista, jotka ovat valmiina työhön, kunhan vain päätöspiirissä saadaan aikaiseksi. Kampanjapäällikköni, joka istuu tuolla takapenkissä, Anu Santaniemi, on henkilö, joka aikanaan sai aikaan iltapäiväkerhotoiminnan ensin Nokialla ja sitten valtakunnallisesti. Ja Nokian kaupungin iltapäiväkerhotoiminta oli kehittämässä ja mallintamassa tätä IP-toiminnan lakia vuosina 2003-2005 ja yhteistyössä olivat opetusministeri ja Nuori Suomi ry ja lakihan saatiin vuonna 2004 voimaan. Ja tässä välitän julkisesti Anun kiitokset poisjuosseelle Tuija Braxille, joka oli puhumassa monissa eri tilaisuuksissa tämän lain syntymisen puolesta. Eiköhän olla meritellä, Anu potki tällaista vanhempaa herrasmiestä aika pitkälle kohti parlamentin portaikkoa. Lisäksi tavallisesti luotettava lähde veljen tyttäreni Hanna-Kaisa on ehdokkaana Kymen vaalipiirissä ja sisareni Marja on juuri allekirjoittanut ehdokaspaperinsa Oulussa valmiina haastamaan Lehtomäkeä Kainuun suunnalla. On hyvä muistaa vanha sanonta, ei kahta ilman kolmatta. Kiitos.